painiin siellä alueella, saa kuitenkin kiekon omilleen ja sitten viivasta Aholavia, hattutemppu ja toi tuuletus. Melko ylimielinen tuuletus. Se haistelee noilla viiksillään jo kolmannen kerran tänään kiekon maaliin ja sitten ottaa sitten sarjan tämän kauden ehkä ylimielisimmän tuuletuksen siihen perään, laskee omat maalinsa ja käy vähän morjastelemassa faneja. Hyvät naiset ja herrat, Aapo Ahola. Tähän otteluun kauden ensimmäinen, kauden toinen ja kauden kolmas. Kypärätemppu Aapo Aholalle ja ottelun lukemiin 8-1. Uusikartanolta hieno peli siellä hyökkäyspäässä. Lopulta sitten Rane Aholalle tosiaan kiekkoja. Tässä näin. Uusikartanot taisteli loistavasti. Kärjä syöttää. Aholo laukoo kiekon maalle. Katsokaa nyt. Voi ettekö olisi ollut tuuletus, joka on tullut perään. Oli sen verran ylimielinen tuuletus.